Oikein hyvää päivää. Meikäläinen on tosiaan Sneepooks ja tänään meillä on ainakin mun mielestä FIFAn paras skuori tai minkä mä oon onnistunut tekemään. Ja mä näytän se teille ihan kohta. Mä kerron aika vähän miten täällä on mennyt. Eli mä oon palannut nyt täällä kolmatta kautta meneillään. Mä en oo yhtään peliä hävinnyt. 2 tai 3 tasapeliä ja loput sitten voittoja. 2 liigatitteliä Division 1. 4-1-0 tähän mennessä rekordilla. Mennään tätä kautta. Tosiaan, joo, taas varmaan liiketitteli on tulossa. Ja tässä se skuadi on erittäin sveti. Maalissa meillä on Rimando. Sitten oikeana topparina meillä on pelin nopein toppari Vini, jota ei ole marketissa tällä hetkellä, mutta jos odotatte vähän aikaa, niin etteiköhän te olla selteen onnistu saamaan. Näitä on vain RP-versioita marketissa. Sitten Opara, Informopara ennustanut hankkimaan, niin jouduin tyytymään tähän. 86 pace, aika tommonen tankki, ei oikeastaan muuta sanottavaa. Sitten Kim Kwan-suk, Korean nopein mies, 91 pacella. Ei oikeastaan tarjoa muuta topparina kuin pacea, mutta se riittää. Sitten LVP:nä meillä on Hong Chul, 88 pacella. Tällä käy oikeastaan muuta, 75 fysiikal on kanssa ihan ok oikeastaan. Ja sitten RB:nä meillä on, tai RBB:nä, Jedlin, aikalaan tämmönen hopea walker, ei mitään oikein erikoista muuta sanottavaa. Sitten ekana seuraavana meillä on Marko Sau, joka on normaalisti ST vai CF, mä en ole ihan varma. No joo, puhtaasti pacea, ei oikeastaan muuta. No ihan ok dribbling ja passing ja shooting, mut joo. Sitten keskellä meillä on Andrea Pirlo, tämän joukkojen ainoa hidas pelaaja. 4-4 pacella, mutta tarjoaa loistavia syöttöjä. Just niitä pitkiä syöttöjä ja niin. Loistavat vapaarit myös Pirrota löytyy, jos niitä haluaa koittaa. Ja sitten viimeisen seuraavana meillä on Park Jun Tae, joka on normaalisti CF, mutta nyt se on pelaa CM, 91 pace, ei oikeastaan muuta. 28 defending ja high low work rate on aika kauheat kyllä CMlle, mutta tää hoitaa hommassa, koska on nopea. Ja sitten meillä on TVS ja Chiovinko, mutta niitä mä en oikeastaan käytä. Eli nyt tulee tän squadin tavallaan juju. Elikkä mä käytän aina tässä heti alkuun, ekalla minuutilla otan 3 vaihtopelaajaa. Ja mä näytän ketkä ne on kohta. Elikkä kärkeen mä laitan Cristiano Ronaldon ja Gareth Balen. Ne saa Fulkheimin, koska aina kun tulee vaihdosta tilalle, ne saa tän niinku, jos mä vaikka vaihdan Ronaldon TVSin tilalle, ja TVS on nyt 10 kemisteri, niin Ronaldokin saa 10 kemisterin. Ja jos mä vaihdan Balen Giovinkon tilalle, ja Giovinkolla on 10 kemisteri, niin Balekin saa 10 kemisterin. Ja näin tajusitte varmaan. Ja sitten vielä maaliin tulee David De Gea. Voisi hankkia oikeastaan Sip De Geankin, mutta tää normi De Gea ajaa ihan tehtävänsä. Kurtoa on myös hyvä vaihtoehto, ja tai joku maalehti, mistä te tykkäätte. Eli tällä tätä näyttää itse pelissä, mutta tietenkin kaikki on Fulkheimillä. Eli siellä on nyt Ronaldo ja Bale kärkikaksikko ja De Gea maalissa. Ja nyt kun tätä skuodia katsoi ja ajattelin, että kaikki on vielä Fulkheimillä, niin onhan täällä ihan loistava skuodi. Eli toi puolustus, se vaan pysäyttää kaiken, se pysäyttää ihan kaiken. Siitä ei juosta ohi, ei vaan juosta, ja Oparan semmonen tankki, että voittaa kaikki pääpallot. Kärjissä Ronaldo ja Bale pistää jokaisen pallon sisään. Mä voin näyttää noi teot vielä Ronaldo ja Balen. Eli Ronaldo ei ole läheskään niin hyvät teot, mitä mulla oli aiemmin, jotain 4-5 maalia per peli. Mut mä myin sen, koska nyt mä koitan syöttää sillä myös Balella aika paljon. Mut 21-44 maalia ja 9 syöttöä on silti aika kovat. Yli 2 maalia per peli. Ja sitten Balella on 71 peliä, 104 maalia, 37 syöttöä. Mut Bale on pelannut aika 50 peliä RF:nä ja RM:nä. Eli ne on aika kovat tehot. Mut joo. Mä en nyt viitti näyttää teille tästä skuodesta mitään gameplaytä, ettei pikkulapset järkyty mennä tähän raiskaan vastustajansa aika pahasti. Mutta tätä kannattaa koittaa. Siis tätä voitte soveltaa, sä teette tän skuodin, mutta te voitte vaikka kärkeen laittaa, jos teillä on varaa, niin vaikka Bale, Sip Sanchez tai ihan ketä vaan oikeastaan, ketä te tykkäätte. Eli ne saa kaikki Fulkheimin, kun otatte vaihdosta TVS ja Giovinkon tilalle. Tai voi pelottaa ihan tällä tietenkin tätä skuodia. Mutta tää Rimando kannattaa ainakin ottaa pois sitten. Kannattaa vaihtaa se johonkin parempaan maalivahtiin itse pelissä, koska toi on aika kauhea. Aika lyhyt maalivahti, 5'10" ja muutenkin aika kauhea. Mä en oikein hopeamaalivahdista yleensä tykkää, paitsi Pantilimonista. Mut joo, se oli tällainen video tällä kertaa. Jos piditte videosta, niin jättäkää ihmeessä tykkäys, niin alkaa kanava. Se on nyt meikäläisen puolesta, morjens!